Joka joukkueesta valmennus on valinnut joka joukkueen parhaan ja sekä leirin paras maalivahti. Palkinnot tulee luovuttamaan Jouko Reinikainen maalivahdille ja joukkueen valmentajat. Eli palkitaan se maalivahti ensimmäisenä. Parhaana maalivahtina leirillä palkitaan Portnoy Isabelle. Sitten mennään ihan joukkuettaan, eli joukkue A. Valmentajan valinta, Vaattavaara Viivi. Sitten joukkue B. Vainionpää Laura. Joukkue C. Honkanen Emmi. Ja joukkue D. Partanen Eeva. Kannattaa tottua siihen salamavalojen läpsyntään.